saa sellaista tukea, mitä niin kuin odottaisi, toivoisi saavansa. Tai että luonteet on niin erilaisia, että ei välttämättä niin kuin löydy semmoista yhteistä heijastuspintaa. Toinen ei innostu samoista asioista ja eikä semmoinen yhteinen tekeminen jollain muotoa puuttu. Ja muistakaa taas, että mä en ole mikään terapeutti enkä parisuuden asiantuntija, eli nämä tulee ihan vaan omasta näkökulmasta katsottuna. Mä ehkä puhun niin kuin omien parisuhteitteni kautta aika paljon, koska tai annan esimerkkejä omien parisuhteitteni kautta, että miten mä oon sitä kokenut sitä yksinäisyyttä ja miten mä oon siihen reagoinut ja minkälaisia ratkaisuja mä oon tehnyt sitten niissä tilanteissa. Ja toki sen mukaan, että mitä ehkä olen nähnyt lähipiirissä ja näin edelleen. Aikoinaan, kauan sitten, mä elin parisuhteessa, aika symbioottisessa parisuhteessa ihanan miehen kanssa. Mutta hän oli hyvin sellainen, että hänellä oli hänen omat juttuunsa ja hänen omat kaverinsa ja hänen omat niin kuin, tapansa toimia ja olla olemassa. Ja hän ei jotenkin kokenut, että hänen olisi pitänyt niin kuin, nähdä efforttia niiden mun ihmisten, mun intressien, mun tavan elää niin niiden asioiden kanssa. Että hän valitsi sen, että hän halusi aina pitää kiinni niistä omista asioista. Esimerkiksi mun kaverit oli vähän jotenkin sellainen vähäpätöisempiä tai että hän ei jotenkin niin kokenut, että hänen pitäisi nähdä efforttia sen suhteen, että hän ystävystyisi esimerkiksi niiden kanssa. Mä en oikein tiedä, mistä se niin kuin johtui, koska ei jotenkin, tai se on mun mielestä tosi astun laitokohta, että sen sun rakastetun, niin kuin että sä et kiinnostunut sen muusta elämästä. Että hän kohteli meidän niin kun, rakkautta semmoisena kuplana, minne ei tavallaan kukaan muu kuulunut. Ja sitten mun kaverit ja tällaiset, niin ne ei tavallaan ole niin kun oma yksikkö, ei liittynyt siihen millään tapaa. Ja tämä aiheutti aika isoja kismoja meidän parisuhteesta. Tietenkin, koska mä olisin halunnut, että hän olisi ollut kiinnostunut mun elämästä ja mun ystävistä ja mun asioista ja hän oli aika itsekäs siinä suhteessa, että hänen ystävänsä oli niin paljon tärkeämpiä ja hänen elämänsä. Mä olin paljon, tänä paljon ja paljon olin hänen kavereittensa kanssa sitten tekemisissä ja näin. Ja mun on aika pakko sanoa, että nyt kun varmaan kuulette tämmöisen ihmeellisen kujelluksen täällä videon taustalla, niin tuolla tuulee jonkin verran ja jostain syystä tämä meidän liesi tuuleten reagoi tähän tuuleen tuolla ujalta. Ole hiljaa, please. Ja mä rakastin häntä ihan hirveästi tätä miestä. Mä olin jotenkin ihan head over heels. Niin kuin tosi rakastunut kyseiseen ihmiseen. Mutta mä tajusin, mä en voi jakaa hänen kanssa mun elämää. Mä en voi jakaa hänen kanssaan loppupeleissä vastuuta perheestä, vastuuta asuntolainasta. Et se ei vaan toimi. Että se ihminen elää yksikkönä ja mä yritän elää parisuhteessa, ei se vaan toimi. Mä tajusin, että mä jään tosi yksin hänen kanssaan. Että mä en olisi saanut semmoista turvaa ja tukea ja rakkautta ja elämän jakamista hänen kanssaan. Ja tää on tästä tosi kauan tietenkin, kun tiedätte, että olen ollut todella pitkään mieheni kanssa yhdessä. Että tämä toki liittyy myös siihen ikään ja mä uskon, että hän on muuttunut myös tosi paljon niistä ajoista ja minäkin olen muuttunut, että tää
oli varmaan myös semmoinen aihe siinä, että sitä itse kukin opetteli elämään siinä suhteessa ja parisuhteessa ja näin, että en usko, että hän on mikään huono ihminen niin kuin millään muotoa. Ja hän on edelleen jollain tavalla mulle tärkeä ja rakas, vaikka mä ei olla missään tekemisissä. Tai sillä lailla mä ajattelen hänestä, että mä toivon hänelle aina vaan kaikkea hyvää. Eikä just sen takia, että jos joku on joskus ollut sulle rakas, niin ei se tavallaan ikinä jotenkin muutu. Se aina pitää semmoista tiettyä paikkaa sun elämässä. No joo. Mutta se mitä mä tajusin siinä vaiheessa, kun mä ymmärsin, että tämä johtaa sellaisen yksinäisyyteen ja sellaiseen tuskaan eventually, mitä mä en halua. Niin mä ymmärsin, että mun piti päättää se parisuhde. Mun piti lähteä eteenpäin. Ja se aiheutti ihan hirveästi tuskaa, koska mä ajattelin, että mä olisin elänyt tämän ihmisen kanssa loppuelämäni. Että mä joudun niin kuin jättämään semmoiset haaveetkin pois, mitkä niin kuin tavallaan liittyy siihen ihmiseen. Mutta se oli tärkeä opetus mulle siinä vaiheessa elämää, että mun täytyy niin kuin ymmärtää se, että niin kauan kun itse sallii ja hyväksyy sen, että se toinen ihminen on sellainen kuin on ja kohtelee sua sillä kun kohtelee, niin ei siihen tule muutosta. Että ainoa mitä sä voit muuttaa, olet sinä itse ja tehdä itse niitä valintoja, jotka johtaa sua onnellisuuteen. Ja mä tavallaan tein siinä semmoisen korjausliikkeen mun ihmissuhteessa, että mä rupesin etsiin ihan erilaista ihmistä. Mä rupesin etsiin semmoista ihmistä, joka jakaa mun kanssa arjen ja elämän ja on kiinnostunut mun asioista ja tukee mua ja on mulle läsnä ja jonkun kanssa mä voisin kuvitella perustavani perheen. Ja näin mä sitten tein. Ja aika pian siitä sitten korjaantuikin tilanne. Tapasin mun nykyisen mieheni ja hän on kyllä niin kuin, hän on juuri niitä asioita, mitä mä en saanut siinä suhteessa silloin aikoina. Mut sit kun tullaan tähän parisuhteessa koettuun yksinäisyyteen, niin on hyvä tehdä ehkä semmonen niin kuin tarkkailu siellä omassa päässä, että johtuuko parisuhteen yksinäisyys sellaisista asioista, jotka on pysyviä ja onko tämä tilanne ollut aina tällainen vai onko tämä vaihe? Koska suhteissa, pitkissä suhteissa tulee aina vaiheita ja sä oot välillä kauempana siitä ihmisestä ja välillä sä oot lähempänä. Ja sitten on eri asiat, jos se tilanne on ollut pitkäkestoinen ja jatkuva ja mahdollisesti ollut aina olemassa. Että mitä näille asioille voi tehdä. Ja aika usein saattaa myös se, että teillä on lapsia tai teillä on yhteinen talo ja yhteiset varat ja muut, niin se saattaa määrittää sitä, että sitten ei ihan helppo lähteä. Eli on eri asia 20-vuotiaana sinkkuna päättää parisuuden ja mennä eteenpäin etsimään niin kuin paremmin sopivaa matchia kuin 35-vuotiaana, jolloin teillä on niin kuin kaksi lasta ja talo ja kaikki muut, niin se lähteminen ei ole niin helppoa. Ja ne vaihtoehdot pitää punnita tarkasti. Eli mitä saatan saada sillä, että jos tämä yksinäisyys tässä parisuhteessa ei muutu tai sitä ei saa korjattua versus se, että kuinka paljon voin sietää ja pystynkö elämään onnellisena tässä parisuhteessa, vaikka koen yksinäisyyttä. Nämä on tosi monimutkaisia juttuja. Nämä ei ole myöskään yksiselitteisiä. Näin ei ole mitään yhtä vastausta, että mitä pitäisi tehdä. Itse mä koen, että jos se on lähtökohtaisesti niin kuin ollut aina ongelmana ja se toinen ihminen ei niin kuin tavallaan näe sitä ongelman ydintä tai ei näe sitä sun yksinäisyyttä tai siihen ei ole tulossa muutossa, vaikka sä nostaisit asian kotona tapetille ja puhuisit siitä, niin jos
jossain vaiheessa sun pitää niin kuin joko miettiä sitä ratkaisua, että kun sulla on tää yksi ainut elämä, että haluatko sä oikeasti viettää sen tässä parisuhteessa. Ja sitten jos sä jostain syystä päätät, että sä jäät, niin mitä sillä voi tehdä sille tilanteelle? Miten sä korjaat sitä asiaa sillä, että sä oot onnellisempi? Ensimmäinen asia on tosiaan se, että mä puhuisin tästä tilanteesta tämän kumppanin kanssa. Mä kertoisin jotenkin sellaisella hyvin mahdollisimman neutraalilla tavalla, ei sillä lailla, että sinä aina sitä ja tätä ja tota, vaan tavallaan kertoo, että mä koen nämä asiat, joskus voi jopa kirjoittaa vähän itselleen niitä ylös, ettei joudu sitten siinä tilanteessa, kun se on vähän semmoinen stressaava ja painostava, niin ettei unohda asioita tai että jotenkin taipuu painostuksen alla vaan nyökyttelemät, ei tässä mitään. Niin niitä voi kirjoittaa ylös niitä juttuja vaikka ranskalaisilla viivoilla ja sitten tavallaan käydä ne hyvin neutraalisti läpi ja tavallaan kertoa myös se, että minkälaisia tunteita se aiheuttaa ja minkälaisia tavallaan seurauksessa tämä aiheuttaa, että mä koen tällaista yksinäisyyttä tässä parisuhteessa. Ja ei pidä uhkailla, että mä lähden meneen, jos et saa mulle enemmän läsnä, vaan jotenkin sillä tavalla käydä se läpi, että saa mut miettimään sitä tilannetta sillä tavalla, että jos tähän ei tule muutosta, niin mä en jaksa tätä yksinäisyyttä. Sitten mä, niinku, mä tarviin tähän jotain ihan erilaista tukea, että sä oot tärkeä ja ihana ja rakas, mutta tää ei niinku toimi näin. Sitten on eri asiat, kuuleeko se sun kumppani. Mutta ensimmäinen asia on se, että puhut sille ja kerrot, mitä sä ajattelet asiasta. Sitten siihen joko tapahtuu muutos tai ei tapahdu muutosta. Aika usein ei tapahdu muutosta. Ihmiset on jänniä olentoja siitä, että tosi nopeasti ne lipee niin vanhoihin tapoihin toimia, vaikka ne tietää, että ne ei toimi. Se vaatii aktiivista muutosta ja se vaatii sen molemmilta. Mut jos hän ei tee muutosta sen asian suhteen, että sä pääsisit jotenkin siitä yksinäisyydestä eroon, niin kun, että teidän suhde muuttuisi paremmaksi sillä, että hän olisi enemmän huomioon ottava ja läsnä oleva, niin sit sun täytyy miettiä sitä, niin kun sitä kautta, että mitä asioita sä voit tehdä itsellesi, jotka parantaa sun hyvinvointia. Jos sä koet itse yksinäiseksi parisuhteessa, niin se mitä sä tarvit, niin sä tarvitset jotain heijastuspintaa muilta ihmisiltä, että sä tarvitset ystäviä, sä tarvitset joku, jonka kanssa jutella siitä. Joskus jopa ammattiapu on siis semmonen, mikä saattaisi olla tosi niin kuin korrekti tommosessa tilanteessa, että ja toi humisee ärsyttävästi ja mua ketuttaa. Sori tästä, mutta että mitkä ne asiat on, mitä sä voisit mahdollisesti vaikka jutella ajan ammattilaisen kanssa, miten niin kuin purkaa sitä osiin sitä, jotta sä et koe sitä huonommuuden tunnetta, vaan että sä saat jollain tavalla käsiteltyä sen, että sä oot tällainen, hän on tollainen ja ne keinot, joilla sä voit niin kuin voida paremmin on nämä ja sit rupeat tekemään niitä asioita. Me ollaan myös tosi erilaisia. Musta on hauskaa esimerkiksi, mulla on yksi sellainen sukulaispariskunta, josta mies tykkää olla kotona ja tehdä kotiasioita. Olla kotona, pysyä kotona. Ja eikä hirveästi lähteä luontoretkeä pidemmälle kävelyretkelle tai siis ei minnekään seikkailuretkelle maailman ääriin. Veren rouva rakastaa matkustamista, hän on hyvin sosiaalinen. Hyvin touhukas, hyvin sellainen niin kuin meneväinen. Ja he on ratkaisseet asian sillä tavalla, että rouva matkustaa ympäri maailmaa ystäviensä kanssa. He käy tutustumassa tuolla jossain Perussa niin kuin paikalliseen niin kuin muinaiskulttuuriin. Ja he matkustaa Egyptiin katsomaan pyramideja. He reissaa, he kokee, he elää. Ja silloin tämä tavallaan tämä todella introvertti mieshenkilö voi olla ihan rauhassa kotona ja tehdä niitä omia kotiasioitansa ja pitää.
pitää kotia pystyssä ja ottaa vaimonsa sitten vastaan, kun hän tulee reissultaan. Ja tämä toimii heille ja se on tosi hieno tasapaino. Ja on löytänyt tavan toimia siinä. Et on myös tärkeä ymmärtää se, että me ollaan erilaisia. Me halutaan eri juttuja, me vaaditaan eri juttuja. Ja introvertti ja kotihiirtä ei saa pakotettua Machu Picchun portaille hengailemaan, että niin se vaan menee. Se on väärin hänelle. Mut mikään ei saa estää sua toteuttamasta sun unelmia. Et sit sun pitää löytää siihen tapa toimia. Ja mikä jotenkin sellainen niin kun ottaa se elämä sillä lailla omiin käsiin, että tehdä just niitä asioita, mitä sä niin kun haluat ja mitkä tuo sulle sitä onnea. Ja se vaatii myös tiettyä itsekkyyden opettelua, että jos sillä, no ei näin minä nyt voi ja minun pitää aina huolehtia näistä lapsista ja en minä ja näin. Sun pitää vaatia se tila itsellesi. Sun pitää ottaa se tila itsellesi. Ei kukaan voi olla sille yksin vastuussa vaikka perheestä kaikista asioista. Kyllä se toinen ihminen, sen täytyy ottaa oma vastuunsa. Ja vaikka sinä viikonloppuna, kun sä oot sun kavereiden kanssa, niin lapset syö ranskalaisia ja kalapuikkaa koko viikonlopun, koska kumppaniesi ei pysty näitä kotihommia tai ruoka-asioita mitenkään hienosti hoitamaan, niin älä siitä välitä. Ne pysyy hengissä ranskalaisilla ja kalapuikoilla sen viikonlopun, no viikonkin. Että sit tavallaan myös antaa sille toiselle sen, niin kuin, että selvä, sinä huolehdit ja sä teet sun tavalla. Mä ymmärrän sen silti, että siinä parisuhteessa se yksinäisyyden kokemus saattaa olla tosi niin kuin vaikea. Että sulla on se ihminen siinä tuossa. Ja sit sä kuitenkin koet, että teidän välillä on kilometrejä. Kilometrejä. Että se tuntuu tosi kaukaiselta siinä hetkessä se ihminen. Ja se on jotenkin myös surullista. Että mitä... Hyväksyykö sen, oppiiko sen kanssa elämään, nostaako sen tapetille, purkaako sen atomeiksi ja räjäyttää palasiksi. Ne on vaikeita valintoja. Ja sitten on mahdollisuus myös, että jos te koette elävänne niin kuin suhteessa, jossa ei jotenkin vaan kerta kaikkiaan ole sellaista niin kuin ystävyyttä ja jotenkin... Tämä on kyllä mun mielestä tosi huono vaihtoehto, että tavallaan sen suhteen sisällä sit niinku mahdollisesti avaa sen niinku muulla tavalla sitten muille ihmisille. Yleensä sä et voi paikata niinku avaamalla sun suhdetta niin sitä parisuhdetta niinku millään tavalla, että jos se parisuhde on paska, niin se, että sä tuot siihen kolmannen osapuolen tai mitä ikinä, niin se ei yleensä auta sitä tilannetta. Että sit se usein niinku lumipallomaisesti kertyy ja eskaloituu ja te päädytte eroon joka tapauksessa. Että se ei ole niinku hyvä vaihtoehto näissä tilanteissa. Mutta tämä on tosi vaikea kysymys. Että miten sen niinku, miten sen löytäisi sen onnen ja olemisen niinku taian siitä parisuhteesta, jossa kokee yksinäisyyttä. Että voiko sä jotenkin eritellä niitä hyviä asioita? Voiko sitä kelkkaa jotenkin kääntää? Voiko sen hyväksyä? Toi on nyt tollanen jäärä, mutta se on kuitenkin turvallinen ja rakastaa mua niillä keinoilla, millä hän pystyy rakastamaan. Täytyy hyväksyä hänet sellaisenaan. Ja sit jutella niin kuin syvällisemmistä asioista vaikka parhaan ystäväni kanssa. Sitten on myös mahdollisuus, että käy jutteleen yhdessä ammattilaisen kanssa, eli pariterapiassa. Sekin saattaa auttaa. Jos on neuvolan piirissä, niin neuvolassa kannattaa jutella neuvolatätskälle ja kertoa, että on tällaisia haasteita parisuhteessa, jolloin sitä kautta niin kuin, yleensä pääsee eteenpäin, että saa lähettää esimerkiksi pariterapiaan niin kuin neuvolan kautta. Koska se on heillekin niin kuin oma etu, että he tukee sitä, että pienten lasten vanhemmat
saa jonkun sortin apua, keskustelua, apua ja näin edelleen, jotta he eivät erkaannu eri teille. Mun mielestä siis keskustelua apua saa myös muualta. Mä oon kuullut, mä en oo itse tästä ihan tarkalleen ottaen tietoinen, mutta kirkon piireistä ilmeisesti saa kans jonkun sortin keskustelua apua. Ja varmaan ihan terveyskeskuksestakin saa, mutta siellä varmaan ihan hirveät jonot siis tällaisessa tilanteessa, että tämmöseen parisuhde tai pariterapiaan. Sitten on toki yksityinen puoli, mutta se on taas tosi kallis. Eli se maksaa sit useita satasia, jos sä käyt siellä pariterapiassa, jos, tai näin mä oon ainakin ymmärtänyt, että kalliimpaa on. Mä oon ite jutellut kerran, tai me ollaan mun miehen kanssa kerran juteltu yhden tämmösen niin kuin, olisiko se ollut parisuhdevalmentaja tai joku muu vastaava kanssa, niin se oli kyllä niin kuin todella, no se oli mielenkiintoista mulle. Mun mies oli taas silleen niin kuin, no, että hän ei kokenut taas sitä tyyppiä eikä sellaisena, mikä olisi toiminut. Ja nääkin on tosi yksilöllisiä juttuja, että sun pitäisi löytää semmoinen ihminen, johon sä luotat ja molemmat luotteet voi puhua. Mut se mikä siinä oli jotenkin mun mielestä kaikkea haastavinta, se oli se hintalappu. Me ollaan hyvä tulosia tyyppejä ja jos se hintalappu on sellainen, että me ollaan molemmat siellä wow, niin miten hemmetissä aika on joku niinku pienitulonen menee minkään fucking pariterapiaan niinku mitenkään. Että I feel you. Yksi ihan pieni asia, mitä mä oon ruvennut harrastamaan mun miehen kanssa, me käydään kävelyillä. Me käydään kävelyillä tuolla metsässä ja niin kun höpötellään niitä asioita, mitä milloinkin tulee mieleen. Siinä ei ole lapsia siinä ympärillä ja se luonto on jotenkin tosi ihana ja palkitseva ja näin edelleen. Niin se on ollut mun mielestä ihan hyvä pieni tällainen lisä, mikä on niin kun ehkä parantanut tätä kommunikaatiota tässä välillä. Mulla parantaisi myös kommunikaatio, jos mä voisin jotenkin niinku tukkii ton fucking ilmastointiormin tosta, mikä toi nyt on toi uunin päällä oleva tuuletin asia. No joo, mutta et ottais semmosen ajan, että kävis sen kumppanin kanssa ihan vaikka kävelyllä ja kertoilis omista fiiliksistä ja muista ilman, että se on semmonen niinku painostava tilanne, että sinä aina sitä ja tätä ja tota. Kannattaa muutenkin välttää sitä semmoista, että sinä aina sitten ennemmin sillä lailla omasta näkökulmasta, että mä koen näin ja musta tuntuu näin, että mitä sä ajattelet tästä. Ehkä se, tämä on monimutkaisia kyllä nämä asiat. Välillä tekee myös mieli silleen niin kuin hävit. Että haluaa sen, nostaa sen parisuhteen niin kuin painavan takin välillä vähän saakaan naulakkoja antaa olla siellä vaan, ettei tarvitse vitsi puida koko ajan sitä. Mut siihenkin voi pitää niinku löytyä ehkä mahdollisuus, että tänään ei tätä parisuuden paskaa, vaan tänään ollaan ihan rauhassa. Katsotaan televisiosta sarjoja ja syödään hyvin ja chillataan. Ja saattaa tehdä joskus enemmän hyvää kuin se, että haluaa keskustella sen parisuudesta uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ota parisuuden lomaa, älä puhu parisuuteen. Mä en nyt oikein tiedä, oliko tästä niinku mitään apua. Mulla ei varsinaisesti ehkä mitään konkreettisia neuvoja tähän ollut niinku antaa. Mutta ette ole yksin. Kukaan ei ole yksin. Ehkä semmoinen pieni ajatus tähän loppuun vielä parisuhteesta, että puhu siitä myös sun ystävien kanssa. Et kun jotenkin sitä pidetään sitä fasadia, eli julkisivu on aina tosi pitkään jotenkin pystyssä, että meillä on kaikki niin hyvin ja kaikki on niin, ei muillakaan ole hyvin. Sitten kun sen tavallaan sanoo ääneen, että hei, että nyt tässä on tällainen tilanne, että meidän parisuhteessa on ihan paskaa tällä hetkellä tämä johtuen tästä ja tästä, niin sitten toinen saattaa sanoa, että hei, meillä on ihan sama. Jolloin sä saat vertaistukea, hyväksyntää, lämpöä. Mene sillä. Tämmöisiä ajatuksia rouva perheille tänään. Ja tässä